Minä narraan kaloja toisia odotellessani. Kauniin punaisia omenoita. Tässä on Muumitalo. Mitä Muumitalossa tapahtuu tänään? Olen minä Nipsu. Nipsulla on aina hauskaa. Kaikki on niin lakuloista ja synkkää. Tajunta sammuu. Kuolinko minä? Tapahtuuko se vihdoinkin? Kuolivatko kaikki? Ei. Kaikki kuolivat. En ole polttanut mitään, minä lupaan. Minä menen terkki. Minua pystyy koskemaan helposti. On kiellettyä. Transformointi on kielletty. Ihmislaissa. Minä olen Kalivikeisari. Minä etsin muumeja ja tuhoan heidät. Muumikertomusten asukkaat, pian seuraksesi kohta saat käyttä viidakkoon ja muumikertomuksiin.